Mä oon kuullut, että tullakseen tosi hyväksi. Pitää harjoitella vähintään 10 000 tuntia. Mä oon harjoitellut jo 853. Oho! Joku päivä me käydään täällä. Ihan oikeesti. Tuut sitten kertomaan, millaista siellä oli. Jos kaikki tietää ilmastonmuutoksesta, niin miksi kukaan ei tee mitään? Niin. Ehkä kaikki odottaa, että joku muu tekee. Mummi, kun mä oon iso, mä keksin sellaisen lääkkeen, että sä aivan varmasti parannut. Mennään sen, että mummi saa levätä. Mulle taivaskaan ei ole rajana. Sata vuotta sitten tuskin kukaan uskalsi unelmoida, mihin suomalainen työ pystyy. Kuvittele, mihin seuraavat 100 vuotta meidät vievät.